Korska PR on tullut viimeistä kertaa Pokemon Liigaan edustalle. Ja tässä hänet nähtiin viimeksi, kun hän meni auttamaan Marleyta. Mutta jätetään se nyt sikseen. Arskapel on tullut matkansa viimeiseen päähän. Ja tämän jälkeen Platinumista ei tule enää yhtä ainuttakaan jaksoa, että tämä on Platinum Arsluken kaikkein viimeinen vihon viimeinen jakso. Sanokaa se minun sanoneen. Tämä on viimeinen. Tämä on superfinaali. Tervetuloa Arskasakki. Arskapel syskä tässä ja murinaani pois heti kun astutaan ovesta sisään. Juu. Terve taas kaikille, juu. Että tämä on Pokemon Platinum Arsoken vihon viimeinen jakso, Aftergamein viimeinen jakso kautta. Jakso numero 52, koko Pokemon liiga. Ja tässä on meidän koko tiimi viimeistä kertaa. Tässä on meidän uusi jäsen kolmonen, eli meidän Moltres. Näitte sitä flashbackin jakson alussa. Katsotaan mitä meillä täällä on. Kolmonen, eli Moltres, Charcoal. Grindaus meni puolitoista päivää, eli sunnuntain puolen välistä, koko maanantai, tää on nyt tiistai. Tämä on mun viimeinen päivä, kun mä oon lomalla, eli mä lähden tämän jälkeen taas kouluhommiin, ja sen jälkeen meikälän lähtee koeviikolle pari viikon päästä tämän jakson tulemisen jälkeen. Eli Moltres kolmonen, Fire Blast, Flamethrower, Air Slash, Solar Beam, Charcoal. Plasmaster, Kalmi. Level 75, Thunderbolt, Shadow Ball, Doublet Team, Confusory, Kingsrock, The Hacks. Nyt Arskan Hacks God Abilityt laitetaan käyttöön. Heated Molta, kiitokset. Ei Heated Molta tätä minua ole supportannut tai mitään. Minä kutsun Molta. Minä kutsun Heated Molta, jos mä tarvin krittiä. Tai flinchiä. Sitä varten on Kingsrock, jotta Thunderbolt ja Shadow Ball saa flinchi, plus Doublet Teamet voidaan väistää. Confuse, että mä saan Confuse. Tiedätkö kyllä, mitä tämä setillä tarkoitetaan. Livion, Leftovers. Jäätävä defenssi. Kattokaa sen defenssi. Katsokaa sen defenssiä ja attackia. Katsokaa sitä oikeesti. Niin tankki. Leaf Blade, Excisor, Synthesis ja Sunny Day. Mä selitän tuon Sunny Day nyt. Sunny Day sitä varten, että toi pystyy setuppaamaan, plus se saa speedia tosta, plus vähän stattiboosta ja toi Nestori siitä. Plus! Niin. Sunny Vetherissä se statusongelmat häipyy. Tai siis niinku ei saa niitä. Solar Beam sitä varten, että jos Nestor joutuu tinkkisessä tilanteessa vaihtamaan pienen HP:n takia, niin sit mun kolmonen, elikkä siis tämä Moltres hyötyy siitä Sunnydaystä. Dragoon level 75, attakki on jäätävä. Life Orb, Dragon Claw, Earthquake, Rock Slide ja Aqua Tail. Mä en halunnut tälle Outrakea, koska mä tiedän, että mä saan sit penalttia, plus se voi lukittautua siihen, plus vastustaja saattaa lyödä ensin, eikä se välttämättä tapa yhdestä, joten siksi. Sitten on Mamoswine, Earthquake, Ice Fan, Stone Edge ja Ice Shard, Quick Claw, koska se on aika hidas. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisemmän, Poliriitta, Zoom Lens, kävin ostamassa tuolta Game Cornerista. Waterfall, Body Slam, Rock Tomb ja Dynamic Punch. Ja meillä on kaikki hiilausitämit valmiina täällä, full restoret, full healit, max elixirit ja mömmöt ja pp maxit. Astutaan sisään. En oo viimeksi käynyt pitkään aikaa liigassa, niin kun oikeassa Platinumin Aftergamein liigassa pitkään aikaan, koska mä en edes tiedä minkä levusia Pokemoneja näillä edes on. Mä veikkasin, että 75 on varmaan ihan decent leveli, että sillasella voidaan lähteä yrittämään. Juu, tervetuloa taas, että mä oon Pokemon Bug-tyyppi fani ja haluan olla täydellinen niin kuin Pokemon ja haluaa tulla vaan toisen kerran Aaron Elite Four Aftergame liigan ensimmäinen Elite Four jäsen Aaron. Olis pitänyt käydä vessassa, nimittäin nyt tuli hätä. Moltres, level 75, Fire Blast. Battle Animation nyt laitetaan pois ennen championia, koska tämä voi kestää. Fire Blast hoitaa yhdestä, niin kuin koulutuksen sessiossa. Käytiin kolmonen tarttis kuule. Se joutus mene sinne yhdellä, missä niitä ötököitä ja roselioita oli. Se joutus mene sinne, koska ei se olisi muuten vermin. Se tulee Vespiqueen. Sillä on Power Game, koska mä en nyt halua, että se buffaa siltä mitään pois, niin joten laitetaan sitä Dragoon, missä se onkaan se meidän kaveri. Veikkaa, että Dragoon oli tossa neljännessä slotissa. Joo, se on neljäs slotti.
kunhan nyt järjestyksen aska muistut, niin kaikki on hyvin. Ei mitään skypeä, hei. Life Orbi, otetaan sit vähän pikku penalttia, se ei haittaa, Vespikmi lähtee yhdestä. Tulee Drapion. Laitas takaisin kolmonen. Se taitaa buffata paremmin tämän kaverin. Fire Blasti. Se tekee... Tuo aika special defensive tankki, joten se ei välttämättä murhaa yhdestä. Kyllä veti yhdestä! Moltresille et vittuille. Se on legendaarinen. Mutta se on nyt tällä kertaa sallittu, koska... Kiitos katsojat, annoitte vastauksen. Moltres voitti äänestyksen. Atselfia, Uksia tai Artikuno annettiin täältä minun lähipiiristäni ääniä. Mutta se ei riittänyt. Moltres kyllä otti nyt sen voiton kotiin. Tai no kiitos niille, jotka siihen vastas. Tää oli aika tärkeä, koska Platinumin finaalepisode tulee viimeisenä lomapäivänä, niin... Juu. Sitten Skisoria. Kolmonen on sviipannut. Neljä tiimiläistä kokoon. Ja Flamethrowerina se on siinä. Ensimmäinen Elite Formine. Tässä kiitoksia annette, että annatte Moltresille. Mä en olisi uskonut, että mä olisin ottanut Atselfin. Mä päätin kysyä teiltä mielipideet. Mulla oli se, että joko Moltres tai Atself. Mulla olisi ollut ihan sama. Mutta Moltres taitaa nyt olla kyllä parempi vaihtoehto. Juu, sinä hävisit ja... Tiedämme sen ja, koska minä olen. Minä olen se champion. Minä olen champion, sinä et ole. Minusta tulee Pokemon League mestari. Sano mun sanoneen. Nyt Max Elixir tolle kolmosen tatseelle, koska se otti aika decentisti tota. Okei, okay, Nestor on tossa. Plasmaster kolmonen Dragon Polireita. Nestorin alapuolella siis kolmonen Manu, Plasmaster Dragon. Totesi vaan itsekseni tossa, että... Mitäs, missä järkässä nämä elukat sitten on, että mä tiedän, että mistä ottan ja... Voi kun olet ihana, olen Pertta ja näytän vanhan muorin maavoimat. Pertta, älä nyt rupea tekemään mitään maanjärjestyksiä, nimittäin tämä on sinun elämäsi ehkä raskauttavimpia hetkiä. Sinä saat nimittäin nyt sydänkohtauksen. Toppi Leaf Bladein levelillä 72... 70... Mikäs leveliltä nyt toppi Leaf Bladein kehityksen aikana? En edes muista. I don't even care what it learned during level up, because now we matter the Pokemon League. Sieltä tulee nyt toi Gliscor, otetaas Manu, koska Manu on meidän physical tankki. Aika kykeneväkin sitten ottamaan myöskin EQ:n esimerkiksi, koska toi on... Manu on tullut paljon defenssejä ja HP:ta. Katsokas nyt toi Earthquake teki sieltä. Olisiko nyt 25%, mä en oo ihan varma siitäkään, että kuinka paljon se teki. Mutta nelinkertaisesti peri Ice Fang Staffillä lähtis yhdestä. Ei oo ihan strongest move of the... Mä en muista mitä tuolla edes oli tällä yhdellä. Veikkaat se nyt laittaa ton Mega Hornerinsa sisään, joo, kyllä tekee. Toi on aika paha ongelma, koska mä en oo yhtään varautunut tohon Rhyperioriin. Mä kokonaan unohdin, että se on täällä. Mutta nyt käytetään Poliriittaa ensimmäistä kertaa. Sillä on Dynamic Punch Zoom Lens, koska jos vastustaja on sitä nopeampi, niin sit sä saat ton alulle ton Dynamic Punchin. Mutta nähtävästi Rhyperior on aika monen physical tankki ja se ottaa ne vatenpaa kyllä vastaan. Kummi jääs. Nainen. Ei ota. Critical hit. Okei. Okay.
vaan onkohan väärä esine, tulikohan kriitti sieltä sitten kuitenkin. Mulla on idea. Saatte sitten bear with me. Jos tuolla nyt on Ice Fang tai Stone Edge, niin tää suunnitelma on sit ihan pielessä. Mä teen Sunny Dayn. Silloin Stone Edge. Tää suunnitelma epäonnistui. Siinä meni yksi Sunny Day tukhaan. Mutta ihan vaan sitä, jos tuolla olisi ollut Stone Edgea ja tuolla olisi ollut Ice Fang, niin mä olisin voinut vaihtaa Moltresiin ja tehdä Solar Beamin, mutta tää nyt ei onnistunut. Jos olisi tehnyt Roarin, niin se asialle olisi tehty ihan decentisti. Tai jotenkin asia olisi muuttunut toisinpäin, eli asia olisi käynyt hyvään päin. Ja me voitetaan Bertta. Älä vittuile Nestorille. Leafeon on paras Eevee-evoluutio ikinä. Mä tykkään Leafeonista. Mä tykkään kaikista Eevee-muodosta. I love Eevees. Buffataan nyt näiden kavereiden nämä... Onks mä sieltä Flintti seuraavaksi? Nimittäin... Laitetaan tämän kaveri esiin, eli Poliriitto. Mä katson koordinaatit. Joo. Siinä on koordinaatit. Vois tallentaa itseasiassa nyt tässä vaiheessa. Huhhuh. Kaks menty jo ja ihan hyvin ollaan selvitty. Lucianin kohdalla sit taitaa ehkä kuollakin joku, mutta sille ei voi mitään sit. Tää on kuitenkin voitettu tää peli jo. Mutta on aftergame, niin aftergame on hävitty, mutta peli on voitettu. Niin se on tärkeintä. Flint. Kehuskelee, että nyt tulee turpa. Palata Dynamic Punchin nyt, ja sit se... Just niin. Näin siinä käy. Dynamic Punch ei mennyt. Täydellisesti Flamethrower. Ai se ei... Mitä? Flamethrower, okei. Tuolla on Flashfire, mä tiedän sen. Luissani, että tuolla on Flashfire. Darkness. No se saattaa tehdä kyllä enemmän kuin toi... Mikään muu. Fire Slash onneksi osuu. Vie yhdestä. Kiitos. Okei, nyt sanoit tälle Sunny Dayt. Kiitoksia vain. Se on ihan decent. Infernape. Koska mä tunnen Infernapein liian hyvin, sillä on Stone Edge. Hetki pieni. Ensimmäistä nyt ratkaisin rekordauksen tässä. Elite Fourissa. Taisi tehdä siitä mitään kirjaa nyt. Tää on finito. Tää voittaa kaikki. Garchomp voi mun puolesta sviipata kaikki. Life Orb vie siltä 10% HP:ta. Maksusta, penalttia. Sunlight Faded, Flareon. Poliriitto ei päässyt yhtään esiintymään tässä kuin ehkä kerran. Saa nähdä esiintyykö Lucianin vastaan tuskin, ei koska se on heikko saikkille. Tiimikapteeni näyttää miten Pokemon viestää. Magmortar. Kiitos vaan Mikrofin, että laitoit Magmortarin tiimiehdotuksiin. Se onnistui siinä yhdessä vihvimatsissa. Se oli... Sillä oli käyttöä, kiitos siitä. Se teki hyvää. Mutta siinä vihvimatsissa, mikä torstaiksi nyt tulee, se ei pääse siinä edes esiintymään. Mutta se olisi voinut olla sille tiimille aikamoinen vastustaja. Kokeillaan nyt
ei akvateeli ruveta kokeilemaan. Yrit kaikki vaan ja se kuolee. Se on stappi ja life bar boosti, et varmaan kuolema. Plus atakkia on jäätävästi, niin ettei te mahda Garchompille mitään suomeksi. Garchomp on liian voimakas teidän makuunne. Joo, älä rupee huutamaan, sä rupeeset vihon palaamaan äijää. Äijä on ihan tulessa tossa. Laita seuraavaksi Plasmaster kätkeen, koska se rupee nyt nimittäin tekemään. Me tehdään nyt sweepi. Me sweepataan Plasmasterilla koko Luciaan. Kokeilla sitä taktiikkaa vaihteeksi. Sisään. Ja Lucian, terve. Mitäs mies? Joo, kun pääsit taas laskemaan, kuinka on tässä menee. Siinä meni 12 jaksoa tulla takas tänne, joo. Elokuusta tammikuun. Elokuun lopusta tammikuun kuudenteen päivään, eli loppiaisen. Tää on loppiainen. On hyvä loppiaista kaikille. Mr. Mime hoitaa homman. Näemme aluksi. Double team. Double team. Mä kulutan sieltä light screenit pois. Wow. Lähtisikö nyt? Kyllä. Et osu millään enää. Jäli yksi. En nyt saikin kosu. No tää on spesiaalisesti buffattu. Sitten confuse ray. Kyllä. Hacksit. Ai sillä oli T-boltti. Mä olisin voinut käyttää... Tulisko? Ei, nyt se osu. Ei, come on! Älä viitti. Älä pilaa Plasmasterin iloa. Sillä on kalmi. Se on buffattu special defense. Se pitäis kestää. Eikä Thunderbolt edes osu tähän. Wow, mä oon yllättynyt, et se ois osu silläs. Nähtävästi mun väistäväisyydellä ei oo enää mitään merkitystä, koska sieltä tulee aika pahoja vastustajia. Espeon. Se siis osuu sillä. Mitä hemmettiä? Nyt mua ruvetaan häksäämään. Karma on paska. Plasmaster aikoo nyt sviipata tämän koko paskiaisen. Nyt lyöt itseäsi. Yes. Yes. Plasmaster häksää. Olis pitänyt tuoda aikaisemmin se liikaa. Se olisi voinut näpäyttää Lucianiaa kerrankin. Hiilaa rauhassa. Mä pystyn tekemään sun uudet confuseet seuraavaksi, mutta mä luotan siihen, että Thunderbolt tekee decentisti. Shadow Ball missed. Sieltä tulee Shadow Ball. Stappia voisko lähteä yhdestä? Kyllä. Splash Master on sweepannut kaksi. Wrong Chan. No. Me jäämme sisään, koska tämä on Plasmasterin sweepi. Tämä on Plasmasteri, me ei edes voiteta tätä matsia. Confuse Ray. Ahaa, missed. Joku nyt tuo tänne tauntia sitten. Confuse meni jo. Ei, laiteta uusi. Olen mulkero. Isolla hämmällä. Voi hitto. Se lyö itseään. Nyt parahäksi vielä. Sieltä. Olaan takaa. Me olemme voittaneet. Plasmaster tuo meille jäätävän pujun.
Me täytyy tiedä, mikä Gallade on miehiään. Confusereihin lyö itseäsi. Oh yeah, tämä on historian eeppisin sweepi. Blastmaster sweeps Lucian. Is it true? Oh, nyt flinch. Kingsrock flinchaa. Ahaa! Blastmaster on vittu kone. Se on kone. Vittu oikeesti, kattokaa! 4 Pokemonia menny ja maahan. Nyt se osuu. Nyt mulla vähän pelottaa, alakatsa mun aika voimakas. Se on tästä heilauksesta kiinni. Jos se ei onnistu, niin meikäläinen pitää ottaa toi meidän kaläisen Garchomp ja tuolta pamauttaa sitä oikein kunnolla lättyä. Sai missasi. Sajitkin osuu, ei se haittaa, koska jos se krittaa. Älä krittaa, kiitos. Koska alakatsa mun freiläs heillä, niin toi pitäis lähteä yhdestä. Ei lähtenyt. Special Evo laski. Nyt mä hiilan taas. Koska mä en rupee riskeeraa Blastmasterin henkiä tolle alakatsamu, koska toi alakatsamu peto. Se on paha. Okei, se hiilas. Mikä ei haittaa minua. Teemme Confusionin. Ja! Alakatsan lyö itseäsi, Alakatsan missasi hyökkäyksen, teemme Shadow Ballin ja... Katsotaan, jos tällaiko Shadow Ballista. Hyvät naiset ja herrat! Blastmaster! Sweepi! Kyllä. Kyllä. Sä et usko tätä itsekään, mutta... Mä tiedän, miltä susta nyt tuntuu. Sua nyt rupee vähän vituttamaan, koska... Sut sviipattiin just äsken. Vielä kaikilla makseliksi tästä, niin saadaan toi... Matsi alulle. Laittaas tästä... Aloittaa Manulla tää ottelu. Tällä kertaa. Kaikki on päässyt esityy vähintään kerran, mutta polireittaa ollut tähän asti paski. Tallennetaan peli viimeistä kertaa ja tämän jälkeen. Se on sitten kokonaan hyvästä ja sitten alkaa Pokemon Platinum Monostiil. Tasan viikon päästä. Tämän ilmestymisen jälkeen alkaa Pokemon Platinum Monostiil sekä englanniksi että suomeksi. Sinun katseesi kertoo, että sinulla on paljon asioita mukanasi. Sinun ja sinun Pokemonit olette haastaneet kaikkia, kokeneet täysiä vaikeuksia. 30 Pokemonia on siltä kuollut. 30 haudan luona sinä olet tuleva käymään. Mutta minä, Cynthia, hyväksyn sinun haasteesi Pokemon Liigan mestarina. Viimeistä kertaa, tällä kertaa, en häviä. Askapelys, jossa vastaa Pokemon Platinum Arslokke. Superfinaali. Hyvät naiset ja herrat. Level 74. Olipa hyvä, että ne sitten grindasi. Spiritombi ottaa hirveän penaltin. Wait. Poliriitto. Tule Lucario. Psychic. Ei oo stäppiä, niin voi sanoa, että toi kestää se ja...
Dynamic Punch meni uuteen. Tuo tekee tason 120 magia. Selvitään vielä yksi. Jos matikkaa kestää, plus ei krittiä. Yes. Dynamic Punch, ihan jees oikeesti. Voitko osua kerrankin? Ja varmaan e-speedi, mä olen aika sata varma siitä. Mä en lähde tästä minnekään, kun tuo Dynamic Punch osuu. Earthquake. Nice prediction. Wow, Dynamic Punch. Kyllä, nyt se osuu. Nyt krittaat ja lyöt sen alas yhdestä. Yhdestä. Kyllä. Ei lyö. Grief, mitä helvettiä. Dynamic Punchin pitäisi heittää se Confusioni, miksi se ei tehnyt niin? Se oli kritti. Iltas vielä kerran tää kaveri. Tää on eeppistä. Me vittu peliitti, että viime kerralla toi Lukari alas Earthquakella. Me saadaan kokea, mitä se Lukari nyt oikeesti meidän osaa tehdä. Zoom lenssi. Waterfall tapasse. Tänä tapat tätä. Kiitos. Ei mitään. Vesedemessi häksää kaks alas. Meillä on vielä henkissä. Muutama kaveri. Rooseley. Aika tuoda kolmonen sisään. Sitten se tuo Garchompi veikkaan, tai sitten Milotin. Mä en oo varma siitä. Deathfire Blast. Laitetaan. Poliriitta. Hetki pieni. Mä rupeen leikkimään kenenkään nyt heillä. Sitten laitetaan Blastmaster, jos poliriitta nyt tästä peittaa. Dynamic Punch löi sieltä Loonkorkkuun. Joo. It seems it did. Oho. Wow, nyt se rupee se tuppaamaan. Okei, okay. Nyt Dynamic Punch, voit kosua. Ei! Saatana! Rockton uudestaan, koska se teki aika hitosti penalttia. Tää tankkaa kaikki sun hyökkäykset, turhaa syrjittää. Dynamic Punch osut. Tää on sun pakko osua viimeisellä. Viimeisellä lyönnillä lyöt sitä Daijuun. Ei! Vielä yksi. Sillä on vielä yksi. Ellei siis nyt Freed saa tää. Okei, sit loppuu ne PP. Selvä. Parahacks, kiitos. Tai no, älä anna parahacksia, koska se saattaa... sillä on Marvel-skeellä. Ihan vaan sen takia. Oi vittu, nyt teet paralyysin. Katos Plasmaster nyt kentällä. Jos se olisi oli tossa. Kyllä. Okei, nyt mä saan se tuppaa. Ai taas. Double team. Hitto.
Blastmaster, tee se, vittu. Surfi osuu vieläkin, älä krittaa. Hoho. Tää on paras battle-matsi ikinä, mitä mun Platinumissa koskaan kokeillut. Siis niinku Blastmaster sviippas lusia, niin ihan oikeesti toi on aika mieletöntä tuo. Se on selvä merkki, että lähtee double-tiimi. Max double-tiimi, anna palaa baby, anna palaa baby. Vielä kun olis button päässä. Thunderbolt, lyö sitä. Flint saa ja hiät ittees. Flint saa tai lyöt itseäsi, kiitos. Hitto Mirror Quartz, pilas kaiken. Kiitti Blastmaster, sä olit paras. Kiitos, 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 kiitos Blastmaster ja iso peukku. Kiitos, ihan oikeesti, sä olit paras. Nestor, tee final blow. X-Guardin leikki päättyi siihen. X-ämisessä aina haittaa tekijänsä. Muistakaa se, katsojat, aina. Togekiss. Hitsi ku ois ollut se Blastmaster. Joo, hetki pieni. Garchomp. Laitas se sen kesin. Lyödään sinua pataan. Rock Slide, flinch ja tee paljon damagea Lifeorbin kanssa, please. That's all I ask. Flinch, kiitos. Kiitti, kiitti. Kiitti. Thank you. Thank you. Nyt Manu, teet final blown. Manu, tee meille viimeinen hyökkäyksesi. Jos edes osut sillä. Kautta selviä tästä. En muista viimeksi. Joo, 12 jaksoa sitten joudut tohon samaan nurkkaan niinku silloin aikoinaan. Blastmaster kuoli ehkä 31 Pokemonia selvis tästä viikasta. Mä voin tämän jo todeta, koska eihän tää on hävittykään vielä Break Break. Paljon tois tekee tohon. Silti Ice Shardilla, koska mä en tiedä, että tappaaks tää edes Garchompi yhdestä, koska Garchomp on aika. Joo. Ei tapa. Elikkä meidän pitää nyt tehdä toinen healing juttu tähän vielä ennen loppua. Dragonash. Se on sama, kunhan ettei Brick Breakia. Joku joka vansottais tän sitten. Hyvät naiset ja herrat, Arskapelsiska voittaa toisen kerran Platinumin putkeen. Yes! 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 Tällä kertaa on niin pahempaa huutoa, enkä ois huutanutkaan. Tää oli tosi hieno läpipelu. Herra Jumala, tää oli niinku absolute best of my life. Vuosi 2015 on hyvä aloittaa. Ensimmäisellä Arslokella, joka on loppunut. Kaikkein ensimmäinen Arslokke, joka in-game voitettiin viime vuoden kesällä. Ja nyt sen liiga voitetaan nyt. 31 kaatunutta. Liigasta kaatui 1, 5 selvisi. Ja Manu toi final blown, kiitoksia Manulle. Tämä on Hall of Fame. Sieltä tulee Rovanen viimeistä kertaa. Se sanoi, että loistavaa työtä. Rämpytän täällä nyt ohjainta ja... Elikkä siis ensi viikolla tämän videon jälkeen, tasan viikko siitä eteenpäin, niin silloin alkaa
Pokemon Platinum on Steel sekä suomeksi että englanniksi. On englanninkielinen sarja sitten suomenkielinen sarja. Niillä on omat jaksonsa. Ja tiedot seuraavasta White 2 jaksosta. White 2 jakso 5 on jaettu osiin 1 ja 2. Johtuneista syystä, koska jakso kesti tunnin. Se jaettiin osiin 1 ja 2. Katsojakysymys löytyy jakson 5 osasta 2. Mutta osaan yksikin saa jo kommentoida tietenkin jotain juttuja. Ja tiimi viimeistä kertaa Manu. Tavattu rootilla 217. Polerita. Tavattu rootilla 227. Kolmonen. Tavattu rootilla 204. Siellä Ruohikosta ja hänellä lupi Juvilaxitin, siinä oli paras paikka pyydystä se. Karchomp level 75, tavattu Weaver Caveissa, meidän tiimin kapteeni, täydellinen selviytyjä. Plasmaster kuollut, Old Chateau, kiitoksia hänelle. Lucianin hän kaatoi, se oli tärkeintä. Ja Hardhorn City, Nestor. Tervetuloa Hall of Famein. Jumalauta, Manu sun iso ahteris peittää kolmosen ja... Kolmonen peittää, vittu... Plasmasterin silmät. Joo. Kiitos ihan kaikille tästä läpipelusta. Tää oli mun kanavan pisin kautta suosituin läpipelu. Mä kiitän sitä kaikkia teitä. Muistakaa olla mukana jatkossa. Muistakaa yksi tilata mun kanavaa. Mä toivon 100 tilaajaa täksi 2015. 100 tilaajaa. Nyt ei tuu sitten Welcome to Hall of Fame -biisiä. Muistakaa tykätä tästä videosta. Arvostaisin, jos tulisi 10 laikkia. Viimeinen finaali sai, muistaakseni, 8 laikkia. Sai toi viimeinen jakso. Platinumin ingame viimeinen jakso, se 8. Lyökää 10! Jos se 10 tulee, niin ennen ensi viikkoa, niin mä aloitan Platinumin Arslaken, siis tämän Platinum Monostin välittömästi. Jos mä saan 10 laikkia tähän videoon. 10. Mä asetan näitä laikkirajoja sitten jatkossa, että katsotaan, oletteko te oikeasti aktiivisia. Ja tämän johdosta tulee giveaway, joka liittyy Pokemon Platinumin seikkailuun, niin annan teille siitä Pokemoneja. Elikkä mä annan teille katsojille 30... Mä teen 30 Pokemonia, mä annan ne teille katsojille siitä kiitoksena, että tää Platinum on loppunut. Ja sitä, että mun videoni on ylittänyt 300 videota. Heti kun 300 videota on ylittynyt, sen jälkeen tulee välittömästi giveaway, joka liittyy Platinumiin, elikkä Pokemon giveaway. Elikkä seuraavaan kertaan, joka on sitten... Seuraavaksi keskitymme Sacred Goldin liigaan sekä Squeak Squadiin, mutta... Helmikuussa tähtäämme, helmikuun teemana on Kirby Squeak Squad, ja teemme Sacred Goldin kantoa alulle siellä. Kantoliiga ei tuu enää tammikuussa, koska mä en viitsi enää sitä jatkaa kuin muutaman jakson. Mä vedän jaksot 29 ja 30 enää tämän tammikuun aikana. Sitten 31 ja 32 heti, kun mä tuun puheviikolta, saatte actionia heti alkuun. Mutta... Kiitos kaikille Platinum Arslokke läpipelusta ja toivottavasti olette mukana jatkoissakin muissakin läpipelusta. Se on morjens ja iso kiitos! Polirita ja Manu Kolmonen ja Plasmaster, Dragoon ja Nestor ovat maailmanmestareita sinnoihin. Ja Arsloken voittaja on Arskapiori 97, jee! Yeah.